Okei, okay, let's fucking go. Tess, ota se. Öitä. Okei, taas. Oho, terve! Syö sitä seinää, no niin. Okei, okay, sillä oli avain, hyvä. Totani, tässä Last of Usissa on suhteellisen hyvin tehty niin kuin tekoäly, eli nämä viholliset voi tehdä todella arvaamattomia temppuja, ne yrittää kiertää sun selkää, ne saattaa huijata sua, ne voi tehdä ties mitä, ja mä en tiedä saako ne jotain uusia käyttää, niin kuin uusia tapoja käyttäytyä nyt kun tää vaikeustaso on korkeammalla, joten pitää olla varovainen. Okei, täällä näin. Okei, katsotaan nyt, siellä on yksi, kaksi, kolme äijää. What about Robert? Who's he hauling up with tonight? Guy's too paranoid to stay here by himself. Fuck if I know. We'll check in with the others and come up with something. Okay. No niin, kärsivällisyys, kärsivällisyys. Katsotaan nyt. Yksi tulee sisään, yksi on tuolla, yksi käveli pois. Okei. Okay. Okei, sä tuot munkaan tänne. Turha anella yhtään, sä oot vainaa, tiedätkös. Sä tuut tänne, kato. Että kukaan ei näe mitään. Noin. Kiitos, kiitos. Okei, missäs mun pullo on tossa? Perjantai-pullo. Katsotaas, tuolla rappusten päässä taitaa olla yksi. Ei, se on mennyt sisään jo. We have to be really fucking careful around here. You never know. You never know what these guys gonna do. Okei. Okay. Tuolla sisällä ei taida olla ketään, joten kiivetäs tänne ylös. Okei, tuolla on yksi. Se on hyvä paikka hengata, tiedätkö? Tosi hyvä, että oot siinä. You take it easy. Noni. Noko sille siihen. Not bad. Älä nyt kehu mua koko ajan, se jinxaat tän vielä. Oho, okei, okay, joku melkein näki meidät. Toi tommonen humina, minkä te joskus kuulette, niin se meinaa sitä, että joku näkee meitä ja se alkaa epäilemään. Kun se humina pääsee niinku huippuunsa, niin silloin se on spotted ja tulee häly. Se meni tonne. Oh shit, niitä on toinen. Okei, tässä voi muuten käydä huonosti. Tai ei välttämättä. Oho, melkein. Lähellä kävi. Tess, älä mene sinne. Okei. I like watching you work. Oh shit, okei. Ah, fuck. Okei. Ei vittu. Came from over there. Shit. Ohi. Osu. Voi jumalauta. Mähän sanoin, että tässä käy huonosti. Ai herra jestas. Ei mulle pitäisi antaa aseita. Okei, pysy sä tässä, mä kierrän sen selkään. Yksi kiertää jo. Vittu! Au! Noin! Mitä niitä hampaita mihinkään käyttänytkään? Tuoko läpsit siinä? Noni! Miltä tuntuu? Se alkoi niin hyvin.
They just slow us down. Yeah, you're right. Se alkoi niin hyvin ja sit mä nollaan itteni tolle. No meillä on 7 kutia kuitenkin, niin tilanne ei ole niin huono kuin se voisi olla. Mulla on päärynä juissia. Okei. Okay. Noin. Noni. There's our boy. Toi on tutun näköinen jätkä, ihan kuin se olisi niinku tehty jonkun näyttelijän pohjalta. Oh shit. Okei. Okay. Oikealla ei ole niin paljon tilaa, joten. Yeah, well, we lost our contacts in the north. Lost our contacts in the south. Tässä pelissä on tosi paljon tuttuja ääninäyttelijöitä. Esim. Tossakin oli Juri Loventhal. No, joo, ota suojaa. Ei sitten. Okei. Okay. I'd still take my chances in here. Okei. Uskallaisipa käydä nappaamassa ton äijän tosta. Get over here! Ei kurista siitä äkkiä. Hyvä, okei. Okay. Harmi, että ruumiita ei voi liikutella. Se olisi ihan hyödyllistä kyllä. Koska nyt kun ne näkee tuonne, niin kaikki flippaa ihan kybällä. Okei. Mä en oo varma, pitääks meidän tappaa kaikkia täällä. Okei. Sä meet sinne kattele. Did you hear that? Siinä olikin toinen. Okei. Hei, pitää äkkiä vaan tänne. Fuck. Okei. Voit sä lähteä? Holy shit! Oi! Suoraan päähän. Yes! Hyvä. Okei. Vittu! Anna se keppi mulle! No niin, hyvä. Sitten vaan piilo. Okei. Okei, missä se on? Se on tossa vihreän laatikon takana. Jep, sinne se on. Okei. Mulla on kättä pidempää. Tuus tänne. No niin. No vittu, nyt loppu! Noin. Okei, okay, tuus tänne. Come on. Where are you, bitch? Okei, okay, hyvä, tiili. Ai, se on tossa! Kato! Höp! Oh my god! Uiii! Kakkosnelosalla päähän vaan. Hyvä. Okei, okay, that's that. Nyt pitää etsiä... Okei, okay, pullo tosta. Hyvä. Täydentää vähän meidän varastoja. Niinku panoksia, ihan mitä tahansa. Ei mitään. Hitto vie. Mä olin aika varma, että me oltais päästy tän yhden jätkän ohi ilman, että se näkee, mutta selvästikin ne näkee paljon herkemmin nyt. Robert must have run in there. Let's go. Ai hitto, suhu osuttiin hyvin.
Okei, Robert, tuus tänne. Missä oot? We just want to talk, Robert. We got fucking nothing to talk about. Put your gun down. Jesus. Go fuck yourself. He's running. Get back here, bitch. You Joel, this way. Fittu. We almost got him. Ei tonne, tänne. Mä aina juoksen tonne huoneeseen. Tää on ensimmäinen kerta, kun mä en oo juossut tohon huoneeseen. Well, hello, Robert. Tess. Joel. No hard feelings, right? None at all. Alright. Oh, God damn it! We missed you. Look. Whatever it is you heard, it ain't true, okay? I just want to say... The guns. You want to tell us where the guns are? Yeah, sure, but... It's complicated. All right. Hmm. Look, all right, just hear me out on this. I got... Exactly. Fuck. Stop, stop, stop! Quit your squirming. You were saying? I sold them. Excuse me. I didn't have much of a choice. I owed someone. You owed us. I say you bet on the wrong horse. I just need more time. Give me a week. You know, I might have done that if you hadn't tried to fucking kill me. Come on, it won't Who like has that. Our guns? I can't. Just give me a couple... Who has our guns? The Fireflies. I owe the Fireflies. What? Look, they're basically all dead. We can just go in there, finish them off. We get the guns. What do you say? Come on. Yeah, fuck those Fireflies. Let's go get them. That is a stupid idea. Well, now what? We go get our merchandise back. How? I don't know. We explain it to them. Look, let's go find a Firefly. We won't have to look very far. There you go. Queen Firefly. Why are you here? Business. You aren't looking so hot. Where's Robert? Dead. I needed him alive. The guns he gave you, they weren't his to sell. I want them back. Doesn't work like that, Tess. The hell it doesn't. I paid for those guns. You want them back? You're gonna have to earn them. How many cards are we talking about? I don't give a damn about ration cards. I need something smuggled out of the city. You do that, I'll give you your guns back, and then some. How do we know you got them? Well, I hear the military's been wiping you guys out. You're right about that. I'll show you the weapons. Search area. Yes, sir. I gotta move. What's it gonna be? I wanna see those guns. Follow me. Niinku tulikärpästen pomo vaan sattuu ole paikalla. Kätevää. Let's go. You want this deal? We gotta move. Ootas täällä varmaan jotain. Onko? Ei, ei. Oh, on. Osia. Kivi, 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 kivi. Noin, hyvä. Juhuhi. Through here. I know a way around this. Come on. Miten ne maalipurkit sulle oli tehnyt? Sydämetö ämmä. Oh.